Jaa, tässä nyt minne kun me ollaan menossa jolle. Kerropa meille. Meille katso tennestä. Tuollaista ammattilaisturnausta tai sinne vastaavaa. Ja tässä ollaan sitten auton ratissa. Me teitään jäljellä ja tää on perheiden lopetus. Tasapainoinen ensiksi Neil Ramsin tekopirteää humppaa, sitten Kurt Edelhagenin Big Bandin eleganttia ja raffinoitua tanssimusiikkia ja sitten niin sitten amerikkalaisen Bill Haleyn setti illan päätteeksi. Ja kun saksalaisnuoriso ei enää kestänyt Unterhaltungin kutsua, se päätti pistää toimeksi ja niin oli rock'n'roll saapunut Saksaan. Saksassa on juuri ilmestynyt kirja nimeltä Rollover Beethoven, johon on dokumentoitu rockin saapuminen ja Unterhaltungin alasajo. Seuraavasti James Dean käytti nahkatakkeja, mutta hän käytti myös neuletakkeja. Kaikki on mieluiten James Dean käytti yhdistettyjä nahkatakkeja. Kindlerin myynti oli katos. Saksalainen korkeakulttuuri oli tietysti suuressa vaarassa ja rockin suhtauduttiin eri tavalla. Käydään vissi Särkäniemellä sit sen jälkeen. Ja ollaan nyt mielestä tässä tehdä, että se on kyllä äitit monta kymppinä maksaa livut, mutta täytyy katsoa. Joo. No ei mulla muuta. Moi. Eli Rosendalin kentät olevina. Tässä on ammattilaisuus. Juuri parhaalla menossa taipreikillä tuossa. Selvä, lähdetään pois. Etsitään parempi paikka. Tampereen keskustaan. Rupijaa rappaamaan ja toisiaan ja vieraitaan milloin tappaamaan. Ja onhan siellä miekin jo välillä ollut mukana.
Iitta haalareet heilumaska perää tukama. Ja lauantaisena myös tää kuunnellaan tykätä. Jaksofrenia radiohapiasta. Sunnuntaina ilta 9. Tuoreimmat levyt ja ilmiöt niin jatkuvaltavirrasta kuin reuna-alueeltakin. Radiomafian jatkokreniassa joka sunnuntai kello 21. Piipa, piipa, piipa. Good night. Se vähän hämärä väliin. Vähän musiikkia kovemmalla, niin päästä katsotaan. Käydäänkö sinun loistamassa? Linnanmäki. Eikö Särkänniemi? Ei Särkänniemi, mä enää nyt sekoita. Sitten näki vähän huonosti nyt tällä hetkellä. Tässä on kymppi, kun isämme menee 20. Sitten kymppi vuoristo on kerran kiertää. Ja ikkunalukkuja näyttää sellaiset avaruussäteilyt. Aika enemmän. Koska ei kannata tulla silleen kauhean vähän sen päässä. Kyllä isän pääsi alkaa. Tulee sitten ajan kanssa puolesta. Sitten ei tekee mitään. Suomalainen huoltoasema.